Moi, osta sponsori, tilaa kanava ja tykkää videosta. Tänään me niin kuin joka viikko luetaan kommentteja. Ja viime videossa mä pyysin teitä, että kerrotte mitä mä ostaisin Alisalle ystävänpäivälahjaa ja sanoisitte jotain hyvin ilkeesti mulle. Tänään me selvitetään toivottavasti mitä mä ostan Alisalle ystävänpäivälahjaa, koska mulla ei ole mitään vitun hajua. Tässä ideoita ystävänpäivälahjalle. Vie se leffaan. En. Osta sille siteitä. What size pussy you wear? <laughs> joku vyö. Tää voisi olla aika kova. Joku, koska joku siisti vyö voisi olla aika kova. Söpö pehmolelu. Tääkin vois olla aika kova. Öö, en hamteri. Kaulakoru. Mä oon ostanut sille kaulakorun viimeksi. Mä en muista, oliko se mikä juttu, mutta joo. Jusumaa vituttaa, kun sun pelituolin päätuki on väärinpäin. Please korjaa tämä asia, please. Ole hyvä. Nyt se on oikein päin. Saaks mä ES-tarran, jos ostan sulle ES ja tun sun ovelle? Mulla ei ole enää ES-tarroja, mutta niitä saa halvalla Moposportilta, mistä mäkin sain ne. Kiitos vielä Moposportille, kun sponsoroitte mulle joskus vuosi sitten ne. Elä osta mitään ystävänpäivälahjaa. Se koko juhla on täyttä kusetusta. Kysy vaikka Jacks Filmsin Jack Douglasilta. Mä luulen, että siinä käy hyvin huonosti, jos ei jostain Alisalle ystävän päivällä. Alisa, yhtä kuin Belle Delfine. Kyllä. Osta jotain kukkii. Vaikka sitä väriä, mikä on Alisan lempiväri. Kukat kuolee. Niin kuin mekin. Itse asiassa VOBO on todettu maailman koukuttavimmaksi peliksi. Wow. Lahjakortti Kylpylään. Tiesitkö, että 6.1.2001 oli 6969 päivää sitten? Ilmoita mulle, kun 12.12.2001 oli 696969. Ei kun 6969 päivää sitten. Koska sitten, mä oon ollut täällä maapallolla 6969 päivää. Osta Alisalle vihkisormus. En tiedä, onko liian aikaista. Voi olla. Ite kyllä, Leipo derpi kun oli surkea ilmansuodatin, mikä päästi hiekkaa sylinteriin. Siellä oli vain asennushiekat ja niiden ei pidä haittaa. Muistakaa lapset, laittaa asennushiekat Derpin sylinteriin, kun vaihdatte tämän. Jusu, vois saman tien korvata Suomen eduskunnan. Ja mä takaisin, että ES-vero olisi 0 pros. Ja mä tuhoisin keskon, jos se ei tiputtaisi ESN hintaa. Mä en tekis mitään muuta. Mä vaan kusisin Megiksen hinnan ja korvaisin ESN hinnan. Paitsi että, no joo, jos mä korvaisin koko eduskunnan, niin kai mä voisin tehdä niin. Tässä on derpi video in a Derpin leipomiset ei johdu merkistä, vaan käyttäjästä. Se on, miksi derpit leipoo, tee jonnet. Jotkut jonnet huuti, kato derpi se leipoo. Sano oli se, että oli apikka. Ja sit sano, että se ei leivo. Tämä on hyvä kommentti koska aika moni ihminen, joilla on esim. Gilera, sanoo, että derpi leipoo, vaikka ne ajaa derpillä, koska Gilera on derpi. Aito tikstuu 2.14. Siinä on, siin on, mä en edes tajunnu. Hei tikstuu, mitä kuuluu? Bongattiin sut mp messuilla aika siisti olla, että siellä oli dik dikstuu. Näin sut Ikeassa oot lyhyt. Mä olin pidempi kuin se, joka sanoi Ikeassa, että mä oon lyhyt. Vittuuko hengaatte Ikeassa ja tuutte hyökkäämään mun mänlettiyden kimppuun. Tohon introon meni varmaan saatanan kauan. Mä voin sanoa, että leipooko derpivideon introon meni. Hyvä tovi. Sitä oli hauska tehdä. Tee enemmän videoita! Mä yritän nyt puskea niin suutanasti videoita. Eli pari päivää tulee ainakin videoita. Olkaa hyvä. Ja Santun kanssa vlogia pian. Derpit ei leivon, ne on ihan hyviä kuin kummiskin italialainen. Näin. Mutta yksi kysymys teille rakkaille katsojille jos te olette ikinä katsonut, kun italialaiset ajaa kaksi tahdella, niin miksi vitussa italialaiset aina moottori niin sanotusti? Niin? Miksi ne vaan niin kun, aina kun ne ajaa kaksi tahdella, ne moottori niin kun kukaan muu ei tee sitä. Ei kukaan muu, ei, ei missään muussa maassa tehdä niin. Onko italialaisilla vaan niin paljon rahaa, että ne flexaa julkisesti YouTubessa, että on varaa rempata kotari kerran viikossa? Se muuten, se olisi aika leija flex, täytyy sanoa kyllä. Piti mennä MP-messulle kysymään MP Derpistä. On nuo MP-messut hyviä, kun saa informaatiivisia mielipiteitä. Kyllä, mielipidemessut oli 5 5. Varsinkin kun jostain syystä kaikki jonne tunnisti mut siellä. Mikä oli, se teki vessa vessaan menemisestä hyvin vaikeeta. Koska multa tultiin kysymään koko ajan yhteiskuvaa. Ja sitten siellä vessassakin tunnistettiin. Mutta ei, ei se haittaa, oli 5 kautta 5 tavata jonne ja siellä. Ja kysymys, öö, miksi... Me, mihin kaikki pisti ne yhteiskuvat? Musta on ihan varmasti niin kuin joku 200 semmoista tosi scuffed kuvaa, missä mä näytän tosi hämmentyneeltä siellä jossain. Ja mä oon nähnyt vaan yhden niistä. Mihin ne kaikki katos? Voitteko postaa ne IG? Kiitti. Marko Fros. Onko täällä poilla viritettyjä mopoja? Pian mopokortin saava poika halusi kuulla vinkkejä. Vaihdetaan mopon viritysvinkkejä. Osoite on marko.force@poliisi.fi. Eli pistäkää sinne marko.force@poliisi.fi viritysvinkkejä mopoihin. Kiitos. Eka, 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 eka. Mm. Mun YouTube jääty. Alo, Mua ärsyttää, kun sun tuolin tyyny on väärinpäin. Nyt se on oikein päin. 5 kautta 5. Ole hyvä. Kaikki pistää liken, koska se on oikein päin nytten. Snakes deep throat everything they eat. Sen takia niin monella ihmisellä on käärmeitä lemmikkinä. Hmm. Oletteko ikinä kuullut tytöstä, jolla olisi käärmeitä lemmikkinä? Ette oo. Hmm. Hmm. Se on se on fiksua. Moi. Mä yritän taas uppaa säännöllisesti, joten pistän ne Brow. ilmoitukset päälle, tai mä lopetan säännöllisesti uppaamisen ja teen tosi ilkeesti. Kiitos.